No hei, tervetuloa Hunt 101 videon pariin. Mä päätin tehdä tällaisen lainausmerkeissä ohjevideon, opastevideon, mikäli ja miksi tätä haluat kutsua. Näitä ei suomen kieleksi varmaan ihan liikaa löydy. Haluan tähän sisällyttää vielä, että mä en todellakaan ole mikään ammattilainen tässä pelissä. En lähellekään, mulla on vajaa 300 tuntia ehkä. Liikun siinä 4-5 MMR:n kohdalla, jos se jotain nyt oikeasti kiinnostaa. Sille ei pitäisi mitään väliä olla. Tässä videossa me ei niinkään keskitytä siihen pelaamiseen, vaan käydään näitä perusjuttuja läpi. Eli sä avaat huntin, niin tää on sun perusnäkymä. Tässä on sulla Bounty Hunt. Täältä sä pääset ihan pelaamaan. Soul Survivor, tää on sun yksin, niin, mitä tää on, soolo-gue periaatteessa. Täällä pelaat toisia sooloja vastaan. Se on todella erilainen verrattuna Bounty Huntiin, käydään sitä läpi kohta. Shooting range, voit testata erilaisia aseita. Sitten on tutoriaali. Suosittelen pelaamaan, ei kerro läheskään kaikkea tästä pelistä, mutta suosittelen. Sitten täällä on statistiikkaa, jotain mikromaksuja, täällä on sun tehtävät, Hunter Progression ja Weapon Progression ja kaikkea muuta. Sun ei tarvitse välittää niistä vielä, tää voi olla tosi overwhelming aluksi. Älä välitä mistään mitä täällä alhaalla on, sä et tarvi näitä mihinkään vielä. Sitten me ei mennä tänne play-osioon vielä, vaan me mennään asetuksiin. Käydään nää yksitellen. Silleen pikaisesti. Ensinnäkin regio. No, jos sä pelaat Euroopan sisäpuolta, niin valitse Eurooppa. Kyllä sä tiedät, sä oot pelannut ennenkin varmaan videopelejä. Sitten crosshair placement. Jos sä haluat sellaisen crosshairin kuin normaalisti videopeleissä, käytä centereniä. Se on keskellä sun ruutua. Joo, jos sä haluat. Tää on vanha, Showdownin vanha crosshair, tää lowered. Se sun hahmo kattoo vähän niinku alaviistoon tai silleen. Mä en osaa selittää. No, sitten on fovi. Jos haluat käytä täysillä, jos haluat käytä 95, näet vähän helpommin viholliset kaukaa kuin täysillä. Jos haluat käytä vaikka pienimmällä, se on ihan dealer's choice. Sitten lower state field of view. Mä en itse käytä näitä, mä en muista mitä sitä tekee. Sitten keep lower state. Tää liittyy sitten taas tohon Hunter-pelityyliin. Mä selitän siitä myöhemmin, kun päästään siihen. Sitten tässä on tää näyttää sulle enemmän näitä hintoja, eli vinkkejä tästä pelistä. Tosta voit sensuroida veriefektit, voit mutettaa kaiken äänen, älä tee niin. Tai siis voice chatin voit mutettaa kyllä, anteeksi. Sillä et periaatteessa tee mitään, siellä on vaan ihmisiä trollaamassa. Ja tässä on sitten enemmän voice chatia. Joo. Sitten täältä saat ammo displayn automaattisesti pois näkyvistä. Suosittelen pitään offilla, koska mä ainakin itse henkilökohtaisesti tykkään nähdä mun ammukset koko ajan. Sitten chatboxiin sä voit piilottaa chatboxia. Kukaan ei oikeastaan käytä, kukaan ei kirjoita chattiin ikinä. Sama henkilökohtaisesti itse tykkään pitää kaikki nää 4 päällä, koska muuten sun tää alaosa ruudusta on tosi täynnä tavaraa. Ja no pingit on tärkeä nähdä, jos kaverit pingaa jotain. Jos pelaat kavereiden kanssa, päästään siihenkin kohta. Voice chat icons, en mä tiedä. Nää ei kauheasti tilaa mistään. Ja sä näet, jos sä ite puhut ja jos kaverit puhuu. Tosta näkee pelaajien nimet. Et tarvitse periaatteessa mihinkään pidä päällä, jos sulla on tää offilla.
niin kaikki pelaajat näkyy sulla sellaisena, mikä se on, Unknown Player nimenä. Joo. Sitten tää on asetus, mitä mä suosittelen kovasti. Eli tää highlighttaa, eli sillä tavalla, no niin, highlighttaa asiat, esim. Ovet, ikkunat, ja ne. Sellaiset käytettävät asiat, mihinkä kanssa voit interaktata. Suosittelen pitää tämän asetuksen päällä, mikä tarkoittaa sitä, että ovet ja ikkunat ei hohda ollenkaan. Joka tarkoittaa taas sitä, että sä voit mennä tosi lähelle niitä ilman, että ne hohtaa sun naamaan ja sä näet niiden pienistäkin raoista viholliset. Sitten on ääniasetukset, tehkää näille mitä haluatte. Subtitleja tässä pelissä ei tarvi, kukaan tässä ei puhu mitään oikeastaan tutorialissa. Crashpatiolla kannattaa olla päällä mun tietääkseni. Musiikkia voitte pitää päällä. Tää on pelkästään menussa. Tässä pelissä ei kuulu pelin sisällä mitään musiikkia. Grafiikka-asetukset. Tehkää näille mitä haluatte. Jos striimaatte, pitäkää max FPS 60, koska Huntin uusi engine ei tykkää OBS:stä. Motion blurri vittuun. Ja no mulla on itellä lovilla, koska ei sillä oikeastaan mitään väliä. Kontrollit. Päästään tähän ehkä tärkeimpään osioon. Eli Hunter Gunslinger. Suosittelen, kun aloitat. Pelaa Gunslingerilla. Gunslinger on nopeampi oppia. Ja todella paljon niinku, ei Hunterikaan monimutkainen, mutta kuitenkin. Hunterissa sulla tarvii olla erikseen, sulla on, kun sä normaalisti menet tuolla maailmassa, sulla on ase low redissä, eli alhaalla, eli miten se nyt selittääkin. Joka tarkoittaa sitä, että sulla pitää erikseen olla nappi, mistä sä nostat sun aseen. Ja sit sulla pitää olla tähtäysnappi erikseen. Ei ole monimutkaista, mä tiedän, mutta se voi olla alussa tosi vaikeaa, jos et sä alusta asti käytä tätä. Jos haluat käyttää, käytä. Mä ite oon käyttänyt Gunslingeria ihan kaikki mukaan. Mikä tarkoittaa sitä, että sulla on ase aina niin kuin valmiina periaatteessa. Ja sä voit tähdätä ihan normaalisti mouse 2 niin kuin muissakin FPS-peleissä. Ja jos sä haluut aseen alas silleen, että se ei sojota eteenpäin koko ajan, niin painat Guuta pohjassa, Guu-kirjainta. Ja sitten täällä on näitä muita, Sprint, Hold, Crouch, Stock, Legend, mitä näitä on. Nää laitat ihan mihin itse haluat, oma preferenssia. Auto Move en käytä itse, en edes, no siinähän se lukee, you can move forward automatically by triple clicking the forward input, eli painat tupla V 3 kertaa kävelee sulle eteenpäin. Auto Interact tarkoittaa sitä, että sä pidät Interact-nappia eli F pohjassa, niin se interactaa kaiken sun lähellä olevan Interactable-asian kanssa, jos käy järkeä. Sitten on Auto Dark Side Boost, mikä tarkoittaa sitä, että kun sä painat Etä, eli Dark Sidea, niin se käyttää sun automaattisesti sun Dark Side Boostia, mikä on sitten taas asia, jota sä saat, kun sä tapat bossin ja otat bounty tokenin. Joo. Sitten on näitä sensitivity-asioita ja näitä muita täällä. Näitä saat säätää ihan oman maan mukaan. Sitten täältä voit piilottaa statistiikkaa. Tästä voit ottaa Discord Tricks Presencen pois, jos haluat. Ja täällä on sitten kaikkea muuta häsmäkkää. Sitten voidaan mennä tänne Play-osioon. Meillä on 2 eri pelimuotoa. Bounty Clash ja Random Contract. Bounty Clash, anteeksi 3, koska se on se soolopelimuoto.
Eli sulla on tää Bounty Clash pelimuoto, missä on yksi compoundi, eli kompsa, missä sä pääset. Siellä on pelkkiä trioja. 4 vai 5 tiimiä yhdessä compoundissa, eli kompsassa. Ja siellä ei ole bossia. Bossi on valmiiksi kuolleena. Eka pelaaja, joka pääsee sinne taloon, joka voi olla todella vaikeeta, yleensä aloittaa badishaamisen. Badishaaminen on sitä, kun bossi on kuolleena ja sä interactaat sen kanssa, niin se alkaa badishaamaan, eli manaamaan sitä bossia. Mikä tarkoittaa sitä, että muilla pelaajilla on aikaa tulla tappaa sut, ja sitten kun se badishaaminen loppuu, se bossi tiputtaa bounty tokenin tai bounty tokenit, riippuen onko se wild targetti vai tällainen normi compound bossi. Bounty Clashissa tulee aina vaan yksi bounty tokeni, koska mä en jotenkin halutaan balansoida sitä varmaan, koska siinä ei tarvi kahta kuitenkin. Joo, ja se on Bounty Clashissa on nopeampaa badissa. Älkää heti pelatko tätä, tää on todella erilaista. Tosi nopea temposta. Sitten on tää normi pelimuoto. 12 pelaajaa per matsi. Erikseen solo, erikseen duo-kue ja erikseen trio-kue. Sä voit pelata myös yksin, mutta en suositteli aloittelijana pelaamaan yksin. Vähän etukäteen. Niin. Ja tässä näkyy näitä sun viikoittaisia tehtäviä. Niistä ei tarvitse todellakaan välittää alussa. Mutta kuitenkin. Niin. Joo. Ja tässä on sama perusidea. Paitsi että bossit on hengissä. Sun tarvii etsiä ne. Miten sä löydät bossin? Tapahtuu niin, että sulla on bounty clue, eli sellaisia vihjeitä, että sun pitää löytää. Sun pitää löytää 3, että sä löydät sen bossin tarkan sijainnin. Ja sit se bossi on, tässä pelissä on kartta. Painamalla täbiä napaa kartana. Sä näet rajatun alueen, missä lukee, tai siis näkyy, missä se bossi on. Ja sit sun pitää mennä sinne tappaa se, ottaa bounty clue, painu vittuun. Tappaa muut pelaajat samalla. Kiitos kun katsoit, ja jos haluatte lisää tällaisia videoita, niin kertokaa ihmeessä ja seuratkaa kanavaa ja seuratkaa mua osoitteessa twitch.tv kautta Aristoratta. Striimaan siellä aktiivisesti. Kiitos kun katsoitte videon. Seuraavassa osassa luultavasti käydään sitten Hunter-osiota läpi ja käydään vähän perusloadoutteja. Sellaisia todella simppeleitä. Ei mitään, mä olen Aristoratta ja kiitos.